Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tehdäänkin vähän ehkä mun kanavan tämmöisestä yleisilmeestä poiketen hiusjuttuja. Aloitetaan sillä, että mulla on tällaiset toisen päivän hiukset. Elikkä mä oon niin tätä kuvaushetkeä ennen niin edellisenä päivänä pessyn ja siihen laitan tämmöistä Biosellin kampausnestettä ja harjaan sen hiukseen läpi. Sitten mä otan puolet hiuksista vähän niinku sivuun, että ne ei hyökin naamalle siinä välissä, kun aletaan kihartamaan hiuksia. Ja tähän kihartamiseen mä käytän tommoista, tää taisi olla Remingtonin rauta, minkä mä nyt tilasin tuossa kesällä. Mä mietin tosi pitkään, että pitäisikö mun oikeasti panostaa ja ostaa tyyli GHD tai Cloud9. Mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että vaikka mulla nyt on vähän lyhkäisempi tukka kuin mihin ehkä on niin itse tottunut, niin silti mä muotoilen mun hiuksia kohtalaisen vähän niin arjessa. Niin tää oli semmonen aika hyvä semmonen niin keskikastin rauta. Tää maksoi jonkun 50 ja tässä on noihin, älkää kysykö miten, mutta niihin levyihin on jotenkin niin sisällytetty argaanöljyä. Ja mulla on ainakin sellainen olo ollut tätä käytettäessä, että se on oikeasti tehnyt hiuksista aika semmoset sileät ja kiiltävän näköiset. Varsinkin suoristaessa, mutta myös tälleen kihartaessa. Ja ton kiharon mä teen tohon hiukseen silleen, että varsinkin tossa edessä, niin en jotenkin käännä sitä ihan latvaa hirveän jyrkäksi. Et mä haluan, että siihen jää semmonen niinku pieni, vähän suoremman oloinen pätkä. Ja kuten huomaatte, niin tää kihartaminen ei tapahdu mitenkään tarkoissa niinku sektioissa. Elikkä mä en oo jaotellut tota hiusta mitenkään hirveän tarkasti, vaan mä haluan, että se on sellainen aika luonnollisen vähän, sotkunen on mun mielestä suomeksi huono sana, mutta semmonen mesi. Elikkä pikkasen semmonen elävä, ettei se ole liian niin kuin tehdyn näköinen jotenkin se kihara. Mun mielestä tällainen pikkasen sotkusempi luukki sopii paljon paremmin tällaiseen puolipitkään tukkaan, kuin sit sellainen ihan hirveän tarkka. Ja pääasiassa käännän noita hiuksia tosta päällikerroksista, mutta sit mä otan muutaman tuolta alempaa myös, että se on yleisesti kiharretun näköinen toi hius. Mulla on niin paljon tukkaa, että jos mä jokaisen suortuvan kihartaisin, niin me oltais täällä vielä huomiseen. Sitten mä otan Biosellin Texturizing Sprayta. Tää on ihan ehdottomasti mun lempparituote Biosellilta. Tai oikeastaan ihan mun lemppari hiustuote ylipäätään, varsinkin hiusten muotoiluun. Et silloin kun mä käytän tätä tekstuurisprayta, niin harvoin käytän enää lakkaa. Että tää antaa tosi paljon sellaista niinku karheutta ja tukea siihen kiharaan. Ja mulla on tosi liukas, semmonen huonolla tavalla kiiltävä, mutta siis liukas tukka, mikä tarvii vähän sitä apua. Ja sitten, koska tää oli jo toisen päivän tukka, niin mä laitan tonne vähän
nopea hiustyyli. Kolmanteen kampaukseen tarvitaan kanssa tätä pohjakiharaa. Ja sitten mä nostan tosta ihan niinku pään päältä noi päällimmäiset hiukset. Teen siihen 2 osiota. Tuon mun aika luonnollisen rajauksen. Ja rajauksen, vähän tuli meikkisanasta, on jakauksen. Molemmilta puolilta nostan tommoset osiot ja kiinnitän ne sitten tommosella klipsillä, jotta ne pysyy sen aikaa tuossa ylhäällä, kun otan sitten noi alemmat hiukset tuosta ponkkarilla tonne taakse. Sitten mä otan ja pikkasen auon noita päällimmäisiä osioita, käytän siihen vähän harjaakin apuna. Ennen kuin lähdetään sitten kieputtamaan tuosta otsalta takaraivoa kohti tota osiota. Ja sitten tulee vähän niinku tommonen patukka, mutta samalla semmonen ranskalaisletin tyyppinen niin, että se pysyy koko ajan sitä niinku pään linjaa vasten, kun noita pienissä erissä ottaa noita hiussuortuvia siihen mukaan. Sitten mä teen niin, että tämän ensimmäisen suortuvan mä kieputan tonne ihan päähän asti ja teen siitä semmosen ihan pienen sykerön tonne niin takaraivolle siksi aikaa, että kerkeen tehdä ton toisen. Ja tämän ensimmäisen osion mä kiinnitän ihan pinnillä. Se on helppo ottaa kohta sitten pois, kun tarve sitä vaatii. Sitten toiselle puolelle ihan sama juttu. Ja kuten huomaatte näissä kaikissa tyyleissä, mä en ollut ton jakauksen kanssa mitenkään kauhean tarkka. Mä halusin jotenkin, että nämä on sellaisia niin kuin oikeasti nopeasti tehtäviä ja nopealta näyttäviä, semmoisia helppoja, just vähän ehkä kuitenkin silleen sotkusia ja rentoja nämä hiustyylit. Nyt mä otan siitä toisesta suortuvasta sen pinnin pois ja yritän napata silleen kiinni, ettei se vaan pääse aukeamaan. Ja sitten yhdistän nämä osiot ja laitan taas tommosella pienellä kumiponkkarilla kiinni. Ja ihan ensimmäisenä mä kiinnitin vaan pelkästään ponkkarille tän ja sitten pikkasen asettelin noita patukoita tuossa pään päällä ja avasin sitten muut hiukset. Mutta varsinkin nyt kun mä avasin, niin sit musta tuntuu, että toi ei ole tarpeeksi näyttävän näköinen silleen, että siinä on pelkästään toi ponkkari tai jotenkin se tuntuu vähän keskeneräiseltä, niin tein sinne tommosen pienen sykerönutturan tonne noista 2 päällimmäisestä osiosta. Sitten, koska näiden kampauksien teon yhteydessä noin mun kiharat oli vähän valahtanut, niin mä otan suoristusraudan ja tekasen muutaman tommosen freesauskiharan ja näin siihen alempaakin osioon saadaan takas sellaista elävyyttä ja rentoa kiharaa. Ja tässä olisi 3. luukki valmiina. Kerrothan kommentteihin, mitä tykkäsit tästä videosta ja nähdään mun seuraavalla videolla. Moi moi!